No niin, hei kaikille. Olen tosiaan Pajula Janika ja tuun Nivalasta ja olen palveluesimiehenä kotihoidossa Nivala-Sievi-alueella. Ja aiheena on asiakkaan omatoimisuus voimavarana. Peruspalvelukuntayhtymä Kalliossa on otettu käyttöön RAI 2008 vuonna ja meillä kotihoidossa omahoitaja tekee nämä RAI-arvioinnit ja asiakkaille tehdään RAI-arvioinnit puolivuosittain ja samalla niin muokataan sitten hoito- ja palvelusuunnitelma vastaamaan, missä mennään. Ja jos vointi oleellisesti muuttuu tässä puolen vuoden välissä, niin muutetaan myös samalla raita ja hoito- ja palvelusuunnitelman sisältöä. Mutta sitten asiakkaana kotihoidossa, miten meille kotihoidon palveluiden piiriin tullaan. Uudelle asiakkaalle tehdään palvelutarpeen arviointi kotihoidon palveluneuvonnasta. Meillä on asiantuntija, sairaanhoitajat palvelutarpeen arvioitsijan roolissa. Ja arviointikäynnillä, kotikäynnillä tehdään RAI-screener. Ja RAI-screeneri avulla arvioidaan sitä asiakkaan kotihoidon palvelun tarvetta. Ja screenerin tuloksista määritellään asiakkaan palvelut ja palvelujen tarve. No mikä merkitys näillä arvioinneilla on? Asiakkaan fyysinen aktiivisuus on tärkeää. Arvioinnin perusteella mietitään keinoja, joilla tuetaan asiakkaan kotona selviytymistä. Mikäli on vähäinen palvelun tarve, asiakas ohjataan kevyiden palveluiden piiriin. Meillä on lähineuvonta muun muassa, jossa asiakas voi käydä. Siellä on sairaanhoitajan vastaanotto. Ja meillä on kotihoidossa oma palveluohjaaja, jonka luokse voi mennä tai soittaa. Ja asiakas ohjautuu palvelujen piiriin vasta silloin, kun hänellä on oleellinen hoidon tarve. Ja tämä näkyy ja korostuu palvelutarpeen arvioinnissa. No tämä, miten omatoiminen, miten tämä RAI-tieto elää asiakkaan arjessa. ADL-mittari mittaa asiakkaan fyysisiä voimavaroja, kuvaa sitä siirtymistä, miten asiakas liikkuu kotona, miten pystyy toimimaan siellä itsenäisesti. Miten asiakas pukkeutuu, saako vaatetta aamuisin päälle, saako illalla vaatteet pois. Ja miten pystyy ruokaa laittamaan, tarviiko ateriapalvelua, pystyykö hän itse lämmittämään. Ja miten hän pääsee vessassa käymään ja tarviiko miten apua ja henkilökohtaisessa hygieniassa. Nämä huomioidaan siellä, kun käydään kotikäynnillä. Ja hoitaja hyödyntää CAPS-listaa hoitosuunnitelmaa laadinnassa huomioiden toimintakyvyn, aistitoiminnan, mielenterveyden, terveysvajeet ja pidätyskyvien palveluiden tarkistamisen. Ja RAI hyödyntäminen. Omatoimisilla asiakkailla RAIssa fyysinen toimintakyky on heikentynyt tai he ovat kliinisesti monimuotoisia ryhmässä. MAPLE-asiakkailla on ykkönen, eli vähäinen palvelun tarve, eikä asiakkailla ole muita luokitukseen sisältyviä ongelmia, esimerkiksi ADL-vajetta. CPS on ykkönen tai nolla, ja asiakas on päätöksentekokykyinen ja hänen käyttäytyminen on asiallista, ja asiakas huolehtii itsenäisesti lääkityksen ja iho on hyvässä kunnossa ja kotiympäristö on turvallinen. Omatoimisella tarkoitetaan kotihoidossa, että mitä pienemmät numerot, niin sen omatoimisempi. Omatoimisuuden mittareista kotihoidossa hyödynnetään PA1 ja PA2-luokkaan kuuluvia tuloksia. PA-luokkaan kuuluu omatoimiset asiakkaat, jotka omaavat parhaimman toimintakyvyn. Ja asiakas tarvitsee IADL-toiminnoissa apua. Ja sitten on kuvattu, että mitkä on ne IADL-toiminnot, missä tarvitsee. Ja yleensä IADL on syy, miksi asiakas on kotihoidon palveluiden piirissä. Ja asiakas tulee meidän palveluiden piiriin, hänelle laaditaan hoito- ja palvelusuunnitelma. Ja siinä lähdetään yhdessä asiakkaan ja omaisen kanssa miettimään sitten, että miten asiakas selviäisi itsenäisemmin. Ja hoito- ja palvelusuunnitelmaan kirjataan yhdessä sovitut keinot asiakkaan omatoimisuuden parantamiseksi. Mutta asiakkaana muistisairas. Muistisairaskin voi olla omatoiminen. Muistisairaus on alkuvaiheessa tasolla 1. Ja CPS on 1 ja muuten asiakas on itsenäinen. Ei tarvitse vielä muuta kotihoitoa muistin vuoksi, mikäli ei ole muuta vajetta. Ja asiakas on muistihoitajan kontrollissa ja vielä kykenee kotona toimimaan itsenäisesti. Tai sitten tarvitsee ohjausta ja valvontaa, tätä pärjää kotona.
Hoito- ja palvelusuunnitelmassa, mitä tuo esille aikaisemmissakin, mitä tänään on ollut esityksiä, niin on näkynyt, mutta me hoito- ja palvelusuunnitelmassa samalla lailla kirjataan auki, että mahdollisimman niin kuin moni ymmärtää omainen ja se itse asiakas, että mitä on sovittu, että auki kirjataan nämä oikein. Ja esimerkkejä hoito- ja palvelusuunnitelman tavoitteisiin, niin IADL, niin tässä näkyy tämä ohjaus ja valvonta. Ja ADL:ssä, että asiakkaalla on huomioitu apuvälineet, että hän pärjää siellä kotona, mutta tässäkin näkyy ADL:ssä, että asiakas niin kuin pärjää siellä itsenäisesti. Ja huomio- ja painoindeksit, ravitsemuksen ohjaukset ja kipuasiat, joka on hyvin oleellinen, että pärjää siellä kotona ja tehdään yhteistyötä lääkärin kanssa. Että meillä on kotiho, jossa on oma lääkäri, että saa häntä konsultaatioaikoja. Ja tavoitteisiin vastaaminen. Asiakkaan tavoite tulee olla sellainen konkreettinen, asiakasta palveleva, johon asiakas on itse sitoutunut ja myös omaisetkin mahdollisesti, että lähes apua tarvii. Ja ne tavoitteet pitää olla sellaiset, mihin pystytään puolessa vuodessa vastaamaan. Ja IADL-mittari on noussut, tuetaan asioissa, joissa hoitaja kokee, ettei ole vaikeutta. Ja mikäli ADL-mittari on noussut, niin mietitään, minkä vuoksi on noussut ja konsultoidaan tarvittaessa fysioterapeuttia. Ja meillä on kotihoidossa on fysioterapeutti, että saadaan tehtyä kyllä kuntoutussuunnitelmaa. Että ihan semmoisia arkisia asioita, että asiakas pärjää siellä kotona. Ja painoindeksiä sitten huomioi, että on selkeä tavoite ja mitataan painoa ja että ravitsemuksen säännöllisyyteen ja monipuolisuuteen ohjataan. Hoito- ja palvelusuunnitelman määräaikaisuuteen. Omatoimisilla asiakkailla korostuu, että palvelun tarve on lievä ja vähäinen. Hoitosuunnitelma on määräaikainen ja tavoitteellinen. Hoitosuunnitelmaan kirjataan ensi käynnillä, että se on puoli vuotta voimassa. Tai voi olla mahdollista, että jos palvelunneuvonnasta käy, niin se on lyhyempikin aika. Että kun tulee kunnolla palveluiden piiriin, niin katsotaan sitä, että mikä se on se hoidon tarve. Joku asiakas voi olla, että mahdollisesti tarvii vain tilapäistä kotihoitoa. Tärkeää huomioida, mitä muita palveluita asiakas käyttää. Ei palveluita mielellään päällekkäin. Ja tarvittaessa suunnitellaan, että kuka ammattilaista ottaa sen vastuun asiakkaasta ja kirjataan se. Ja tukiverkosto on hyvin tärkeä asiakkailla, että sosiaalisuus on turvattuna ja tai sosiaalisuutta on päivätoiminta, on niitä tukipalveluja, tukitoimia, että mitä muita mahdollisuuksia annetaan. Ja oma toiminen asiakas ei jää pysyvästi palveluiden piiriin, mikä livointi sallii. Et meillä on kotihoito jaettu tilapäisen ja säännöllisen kotihoitoon, ja tilapäisen kotihoidon asiakkaissa on nämä asiakkaat, jotka jää meille odottaa säännöllistä kotihoidosta palveluita, mutta että tilapäisessä kotihoidossa sitten se on määräaikaista. Ja mä mietin tässä, että mitä muuta kehitettävää meillä on, niin musta oli ihana kuulla tuolla Espoossa, että siellä on otettu käyttöön tämmöinen, mikä omaisille ja asiakkaalle annetaan. Niin ajattelin mielessäni, että otetaan meillekin käyttöön. Joo. Mutta jos teillä tulee kysymyksiä, tuleeko teillä? Mä annan puheenvuoron sitten Susannalle. Kiitos. Kiitos. Olen sairaanhoitaja Susanna Ruokolainen tuolta Hiirosen kodista ja toimin tuolla lyhytaikaisasiakkaiden osastolla. Että meillähän asiakkaat tulevat tuolta palveluohjausyksikön kautta, tulee arviointiasiakkaita, joille teemme screeneriä. Ja sitten meidän asiakkaita tulee paljon sairaalan kautta, mutta myös sieltä kotihoidon lähetteellä. Että lähdetään arvioimaan sitä, että onko asiakas vielä palaamassa kotiin vai onko nyt jo aika lähteä hakemaan sitä palvelukotipaikkaa.
että screeneriä käytetään tässä apuna. Oho. Joo. Ja kun se asiakas saapuu sinne osastolle, niin siinä on semmoinen viikon, 7 vuorokauden seurantajakso, jonka aikana hoitajat sitten seuraa sitä asiakkaan toimintakykyä ja kogniitiota ja kaikkea mahdollista toimintaa siellä osastolla. Ja mahdollisimman siinä on tärkeää että se kirjaaminen, että sinne potilaspapereihin kirjataan mahdollisimman auki ne asiat, että mitä se asiakas teki itse, pukiiko hän itse, söikö hän itse, mitä hän pystyy tekemään. Ja sitten fysioterapeutti tekee nämä omat arvionsa, että usein aamutoimien yhteydessä arvioi sen asiakkaan toimintakykyä. Ja myös sitten kun näitä ryhmäjumppatilaisuuksia ja muita järjestetään, niin siellä myös tarkkailee sitten tämä asiakkaan toimintaa. Tarvittaessa myös sitten voidaan pyytää toimintaterapeutin arviota, että jos me nähdään, että tämä ihminen nyt pärjäisi kotona, että sillä vähän on tuo, että voisikohan se välipallaa ottaa sieltä jääkaapista, päivällä, kun ateriapalvelu tulee, mutta sitten siinä ennen kuin iltahoitaja tulee, niin sitten voidaan toimintaterapeutin kanssa arvioida, että onko se toiminta turvallista ja pystyisikö hän käymään siellä jääkaapilla voitelemaan leipää, ottaa jogurttia. Ja sitten he myös tekevät omat arviot, fysioterapeutti sekä toimintaterapeutti ja ne omat harjoitteet näille ihmisille, jota voidaan sitten harjoitella siellä osastolla myös tämän jakson aikana, kun asiakas on siellä. Ja tosiaan sitten tehdään se screener, että siinä on vähintään tosiaan 2 hoitajaa. Et yleensä sairaanhoitaja, lähihoitaja pari, se oma tiimi. Oma tiimi sitten täyttelee. Se voi olla viikon auki siellä se arviointi, sitä pikkuhiljaa täytellään siellä, kun keretään ja kysellään hoitajilta, miten se sun kanssa meni se aamu, kun mulla meni eilen näin, että hän pani paidan päälle, no onnistuiko tänä aamuna tai tekikö jo enemmän tai muuta. Ja samoin saadaan sinne sitten se fysioterapeutin näkemys, toimintaterapeutin näkemys ja yhdessä sitten lähdetään luomaan ne tavoitteet ja kuntoutus- ja hoitosuunnitelmalle. Samoin sitten otetaan tietenkin se asiakas mukaan siihen arvioinnin tekemiseen, että samalla tavalla kuin Elisa sanoi, että ei välttämättä siinä, joidenkin kanssa täytetään ihan siinä kansliassa, että asiakas otetaan viereen, mutta sitten joidenkin kanssa tehdään sitä kyselyä siellä hoitotoimien lomassa. Ja siinä kerätään sitä tietoa. Samoin omaisilta kerätään tietoa. Ja sitten olisi tärkeää just se, että kotihoidossakin olisi hyvin auki kirjattu ja täytetty ne screenerit. Että me saataisiin sieltä jo sitä tietoa, että miten hän on toiminut siellä kotona. Ja siitä sitten tehdään se hoito- ja kuntoutussuunnitelma. Tässä on nyt vaan semmoisia mittariarvoja noin suurin piirtein, kun meillä on lähtenyt asiakkaita kotiin, niin mitä ne suurin piirtein ne mittari tai ovat olleet, että CPS on noin 0-2, ADL on 0-2. Et sitten kun mennään palvelukotiin, niin usein se CPS on jo huonompi, ADL on jo huonompi kuin 2. Ja tietenkin kaikki mittariarvot sitten usein vaikuttaa toisiinsa, että jos ihminen on hyvin kipeä, niin silloinhan se ADL on tietenkin myös huonompi. Että koitetaan hoitaa se kipu ensin saada hallintaan. Jos ravitsemus on huono, niin se vaikuttaa CPS:ään ja ADL:ään. Ja tuonne kotiin menemisen esteenä ei monestikaan ole se, että vaikka ADL olisi huono, vaikka ihminen olisi pyörätuolissa, mutta jos hänen CPS on esimerkiksi 0, niin silloinhan hän tekee kuitenkin niitä turvallisia päätöksiä siellä kotona, osaa hälyttää apua turvapuhelimella, osaa käyttää apuvälineitä oikein, että hän selviytyy ja pärjää siellä kotona, vaikka olisikin pyörätuolissa. Mutta tässä on tämmöiset vain, että minkälaisia mittariarvoja ihmisillä on niin kuin noissa. Et CPS ja ADL:hän ne on ne varmaan, mitä me eniten sinne kirjataan papereihin ja niin kuin seurataan, mutta kaikki mittariarvot vaikuttaa toisiinsa ja CPS on se tärkein kyllä sille kotiin menolle. Sitten on tämä, että miten se hoitaja voi sitä omaa toimisuutta edistää. Eli tuolla ADL:n puolella, niin mehän ollaan niitä personal trainereita, tsemppareita. Me ohjataan, me ei tehdä puolesta. Sitten meidän pitää alkaa tuntea sitä asiakasta, että käytetäänkö me vaikka huumorin keinoja tai se on muistisairaampi, niin me tehdään siinä laulun ohessa niitä juttuja.
juttuja, että jokaisella on ne vähän ne omat jutut ja monesti ei kannata jäädä siihen viereen seisomaan, kun se asiakas vaikka laittaa paitaa päälle. Et laitetaan siinä vähän niin kuin annetaan hänelle, että ne tavarat on saatavilla, hän alkaa siinä aloittelemaan, sä voit käydä toisen asiakkaan luona sillan aikana. Ja tulla sitten palata siihen. Sitten sä huomaat, että ahaa, hän onkin saanut sen paidan päälle. Kun jos mä oon siinä vieressä, niin hän sanoo, että en mä pysty, en mä kykene. Ja tosiaan ne apuvälineet on oikeita. Katsotaan ne toimintaterapeutin ja jumpparin kanssa, että hänellä on oikeanlainen pyörätuoli, rollaattori, sukaanvetolaite, käyttääkö hän kypärää tai lonkkahousuja. Että hän, on ne, että hän pääsee kuitenkin liikkeelle, että liikkumista ei rajoiteta. Hoitajilla on kuntouttava työote, eli ihan sitä arkikuntoutusta niissä jokapäiväisissä toiminnoissa. Ja sitten niitä henkilökohtaisia harjoitteita, mitä se fysioterapeutti on sitten tehnyt, niitä me sitten harjoitellaan siellä, että seisomaan nousua, päivittäistä restauraattorilla polkemista. Monesti jakson loppupuolella se asiakas jo itse niin kuin tekee näitä yksinään siellä omassa huoneessa tai että on oppinut jo siihen päivärytmiin, että jaahan, mulla oli se jumppa tänä päivänä, niin voisinko mä nyt polkea restauraattorilla sen 10 minuuttia. No CPS:n puolella sitten hoitaja on, että kunnioittaa sitä itsemääräämisoikeutta ja että asiakas saa itse päättää, mitä mä haluan laittaa tänään päälle, mitä mä haluan syödä. Tuunko mä nyt syömään vai tuunko mä lounaalle vähän myöhemmin, jätetäänkö sulle ruoka tuonne sivuun. Nyt mä haluan mennä päivälevolle. Ihan hän saa semmoisissa pienissä jokapäiväisissä asioissa itse päättää niistä omista asioistaan. Sitten on meidän peli- ja muisteluryhmät, joita meillä on päivittäin. Hoitajat yleensä iltapäivällä, nyt kun meillä on nämä kikytunnit, niin me Oulun vanhusten hoidossahan ne on suunnattu sinne vanhukstien virkistys- ja virike- ja ulkoilutoimintaa. Me käytetään ne sinne, me lähdetään ulos kirjastoon, pelataan bingoa. Ja sitten me voidaan harjoitella, että jos vähällä vaikka käy kotihoito aamulla ja illalla, niin onnistuisiko ne päivälääkkeet ottaa siellä kotona, jos ne olisi siinä kipossa pöydällä ja siinä on kelloaika päällä. Me voidaan sitä siellä osastolla jo harjoitella, että vie omaan huoneeseen vaikka päivädoseetti tai yhden päivälääkkeet, että osaako hän ottaa ne oikeaan aikaan ja onnistuuko se. Sitten on turvapuhelimen. Tämä on aika ehdoton, että kotiin menevällä ihmisellä, että hän sitten pystyy hälyttämään sitä apua. Että osaa soittaa turvapuhelinta. Et sitä voidaan siellä osastolla harjoitella tai sitten ihan näitä Doro-kännykän käyttöjä ollaan harjoiteltu myös. Ja tärkeää on se omaisiin, ystäviin, tuttaviin yhteydenpito että, ja kotikäynnit ja kotilomat. Ja sitten tietysti siinä kotiutusvaiheessa, että kotiutusvaiheessa sitten voi olla, meidän fysioterapeutti on tietenkin yhteydessä kotihoidon fysioterapeuttiin, mutta voidaan myös niin kuin saattaen mennä kotiin, että katsotaan, että siellä on paikat siinä kunnossa, että siellä on apuvälineet paikoillaan ja esteetön liikkuminen ja näin, että se kotona oleminen onnistuu. Ja sittenhän me lähtiessä tosiaan tehdään se screener-arviointi uudelleen, että me nähdään, sitten voidaan verrata, että onko ne mittariarvot muuttunut ja onko toimintakyky noussut, ja useinhan se kyllä sitten kuitenkin nousee. Että. Ja siinä oli sitten vaan kuva meidän yhdestä ryhmästä, iltapäiväryhmästä. Kiitoksia. Ja kysykää, jos jotakin on kysyttävää. Joo, kiitos teille. Olkaa vielä siinä. Niin tuolta löytyy yksi kysyjä vielä. Oliko niin? Haluaisitko sinä, Maj-Brit, kysyä? Tämä varmaan täytyy ottaa tämä. Niin, mutta molemmilta voi nyt kysyä. Oli se. Joo, nyt mä muistan. Pikkuinen iski tämmöinen Alzheimer hetkellisesti. Mutta sellaista mä olisin kysynyt tuossa, kun puhuit tai kerroit, että teillä on niitä asiakkaita, joilla on näitä niinku tukipalveluja, MAPLE 1 ja 2 siellä kotihoidossa, niin mikä on se, niinku se teidän arvo siinä, että niille asiakkaille? Mä sitä haluaisin tietää, kun me täällä pohditaan koko ajan, kun meillä on ollut niin paljon näitä tämmöisiä asiakkaita, joilla on joku pieni avun tarve, mutta se ei ole varsinaista niinku hoitotyöhön kohdistuvaa mitään. Et miten niinku se miten te olette saaneet sen niin kuin tähän?
jotkuhan, niin kuin meillä on näitä, kuuluuko? Meillä on näitä asiakkaita, jotka tarvitsevat ohjausta. Jotkut on, että on turvattomia. Niin nyt on meillä uusimpana tämä perhehoito myös. Mutta että ne on semmoista niin kuin ohjausta ja tukia tarvitsee, niin siinä käy tilapäinen kotihoito. Juuri, joo. Mm. Et se on tilapäinen ja se ei käy varmaan päivittäin, vaan käykö? Kaikilla ei käy, joo. Ei. Joo, että se on semmoinen hetkellinen, joo. Tuki ja apuja voi käydä. Joo, kyllä. Hyvä, kiitos. Et kun meillä on tosiaan kotihoito jaettu tilapäiseen ja säännölliseen kotihoitoon, mä itse olen säännöllisessä kotihoidossa. Joo. Tulisiko sieltä yleisön joukosta kysymyksiä? Tuolta. Oota vähän, saat kohta tuon mikrofon. Joo, mutta tämä kun menee suorana, niin se ei mene tonne sitten, että tonne, jotka ei ole täällä paikan päällä, että kuulee myös ne, jotka on tuolla etäyhteyksien päässä. Tämmöistä kysyn, että te olette kikyysopimusta käyttänyt hyväksi ja 6-minuuttiset ottanut yhteen ja käyttänyt sen tämmöisen kuntouttavan toimintaan. Hieno homma, siinä on esimerkkiä muille. Joo, kyllä, että meillä niin kuin 3 viikon listalla on, niin kuin 1,5 tuntia viikossa on listaan merkitty tämmöisenä Bertta-päivänä, milloin on sitten, että sen voi mihin aikaan siinä päivästä sulla on aikaa, niin sitten käyttää sen 1,5 tuntisen. Tai sitten sä voit käyttää sen koko 1,5 tuntia kerralla. Et meillä on saunotuksia ja tosiaan kirjastossa käyntiä ja pelailua ja kaikkea tämmöistä. Joo, hienoa. Mm. Tulisiko muita kysymyksiä? Joo, hei, kiitos teille. Ja silloin mä niin kuin kuuntelin teitä ja olin mä kyllä kattonut teidän diat vähän etukäteen, mutta semmoinen, niin kuin, että jos ajatellaan, että asiakas on aika omatoiminen, että niin kuin nousee se, että mikä olisi se, niin kuin se, miten hän selviytyy tässä arjessa, niin molemmilla teillä oli se, että ne on niin kuin siellä, sä nostit sen, että se on niin kuin tietyn aikaa, että se ei ole mikään niin kuin pysyvä se kotihoidon palvelu, vaan että sitten siinä on, että se on määräaikainen, että teillä on niin kuin jotenkin voi olla vaikka 1,5 vuotta. Ja samaten, miten sä nostit sen esille just, että kun on omatoiminen, niin siinä on arviointijakso, että se ei ole niin kuin, jos siinä tuleekin tilanne, että se avuntarve, jos jonkun asian takia, niin se on tämmöisellä omatoimisella asiakkaalla tulee, niin se arvioidaan aika tarkasti, että, niin kuin, että tuetaan sitten sitä kotona asumista kuitenkin vielä, että löydetään ne keinot. Kyllä se pitää olla semmoista hyvin niin kuin pienistä asioista tosiaan, että se kirjaaminen on hirveän tärkeää, että kuinka hän saa vaatteet päälle ja jos hän syö, niin syökö hän vaikka lusikalla paremmin kuin haarukalla. Että kaikissa tämmöisissä pienessä arjen selviytymissä tuetaan sitä omaa toimisuutta, että voisi tehdä ne asiat loppuun asti. Joo. Mm. Ja tässäkin mä aina niin kuin haen sitä, että teillä on varmasti siellä teidän niin kuin yksikössä sitten ne toimintakäytännöt, että miten me lähdetään niin kuin kohtaamaan semmoista asiakasta, joka niin kuin nähdään, että on aika paljon sitä toimintakykyä jäljellä, että, niin kuin, että pystytään niin kuin auttamaan häntä sitä siihen, onko se sitten kotio, luultavasti enemmän sinne kotio päin, niin että mikä se, että me kaikki toimitaan samalla tavalla. Tietysti justi miten tekin toitte tässä, niin ne voi olla ne asiat vähän erilaisia eri asiakkaan kohdalla. Tähän kotona asumisen tukemiseen vielä, niin että joskushan vaikka asiakkaalla sovittu tietyt käynnit, mutta hän kotiutuu sitten sairaalasta, niin on se toimintakyky, että tarvitsee enemmän tehostetusti tukia, niin on nostettu hetkellisesti. Omaisten kanssa on keskusteltu puhelimessa, että nyt nostetaan 2 viikon ajaksi niin yhdellä lisäkäynnillä. Ja omaiset ja itse asiakas on sitten turvattuna, että nyt täällä on hoito. Tuossa aamulla, mitä puhuu, tämä lääkäri sanoi siitä tukitoimista, olitte tehnyt sitä tutkimusta, niin sen kyllä huomaa, että sillä sosiaalisella virkistyksellä, kaikella päivätoiminnalla, vuorohoidolla, sillä on hirveästi vaikutusta sen ihmisen toimintakykyyn. Että, ja niin kuin ryhmiä on meillä paljon osastoa, että joka arkipäivä on niin kuin 1-2 ryhmää, että se ei tarvitse olla pitkäaikaista, 20 minuuttia, niin se ihmisen niin kuin se koko olemus ja kaikki niin kuin muuttuu, kun saa sitä sosiaalista kontaktia. Joo. Ja semmoista ajatukseen toimintaa sinne. Joo, mutta kiitos, niin jatketaan tätä päivää. Niin nyt meillä on seuraavana on sitten tämä kahvitauko.